Olivat alueella ja lisää tuotiin painavia koneita, niin meillä on osa nurmikenttiä, niin pinnat menivät täysin rikki. Me on koko yö niitä koristettu. Mutta kaikki oli valmiina aamulla ja yleisö ja näyttelijät ja viisi aika vähän pystyy hyödyntämään. Haluatko kiivetä ylös? Nyt näyttää olevan varattu tällä hetkellä tuo ohjaama. Isäntä itse paikalla. Passaa mennä. Mitä tämä tekee? Tämä siirtää viljaa. Imee viljan täältä ja puhaltaa sitten sen siiloon tai kuivaajalla tai kuormasta. Kärrykuorma tunne. Hyvin kuvaa. Ja nyt sitten meillä on tähtiverna Osku Ketola. Oli tosi hieno, kun pääsit tulemaan meille. Ja mitä sä teet täällä Farmarissa nyt muuten? No, Farmarissa on 8 esitystä näiden päivien aikana, eli ollaan tuolla hevospuistossa ja siellä vähän lauleskellaan ja puhutaan musiikista ja hevosien yhteydestä, eli läsnäolosta. Ja siellä on aitauksessa tämmöisen Etan Royal-nimisen hevosen kanssa, jos joku tietää, eli tämmöinen aivan miljoonaluokan hevonen, joka on juossut 1,5 miljoonaa Suomessa rahaa. Ja sen kanssa puhutaan vähän hevostoiminnasta ja sitten tehdään muutama läsnäoloharjoitus, että saanko mä hevosen linkittymään niin kuin minuun ja pystytäänkö me työskentelemään yhdessä. Mulla on henttu joka rannalla ja 2 parahalla. Hei, 2 parahalla, ei mihinä kolmatta, vaikka moon. Tukkilaane. No pitä tuolta Ja tämmöistä sitten tulee maailman toiseksi paras puuro. Ohrapuuro, mikä kypsyy keittämättä. Eikä pala pohjaa. Tehdään eteläpohjalaisista vehnäjauhoista ja lasjärvisistä. Täällä on sillä, että pitää olla alkuperä mahdollisimman lähellä ja suomalaista. Mutta esitellään sen tapaan. Suomalainen minkälaisia paloja sulla siellä niin on? Voit esitellä yleisölle, että miten se ne grillautuu ja miten minkä kokoisia paloja sä teet ja miten sä maustat ja niin poispäin. No sanotaan näin, että tää on täällä aika pieniä nyt, kun näistä leikataan maistiaisia teille, mutta jos tekee itselleen, niin saisi olla 3 kertaa taiman kokoinen, niin 200 grammaa on niinku sellainen kohtuullinen pihvi ja sitten siihen vedetään hienoja raitoja näin ja tässä nyt oli yhteensuuntaisesti, mutta teitte taas niin näitähän voi vetää ihan kaltereitakin, niin tulee vähän niinku vankilaolosuhteet sitten vielä. Kiitoksia. Nimittäin me jouduttiin vaihtumaan eilisestä meidän rumpalia. Se ei ole keriin opetella vielä meidän kaikkia kappaleita. Se on aivan kateudesta vihiriä, kun Satu-Pekki on aina vihiriä. Mä kyllä myönnän sen hoiveen rakkauden, sydän 200 lyö. Mutta kummasti se rauhoituu, kun kintoaurat peltua syö. Mä kyllä myönnän sen hoiveen rakkauden, sydän 200 lyö. Mutta kummasti se rauhoituu, kun kintoaurat peltua syö. Kiitos. Onko epäselvää säännöstä? Säännöt on molemmilla kilpailijoilla valmiit. Pään nyökäytys selvänä. Kyllä. Kellomiehet paikoillanne. Valmiit. Ajakoon! Noin.
Noin sitä pistetään. Tämä oli ensimmäinen, joka nyt alkas huitelemahan kuule samalla kyytillä kaikki ja varimahan tuli kuule tossu poikkeama pieniksi. Ja kirves saa kuule totteloa, mitä sille antaa käskyjä. No ja tuomarit on tarkkana. Ne sanoo, että pölkky on selvänä. Hyväksytään seuraavalle penkää. Joo, eikä se. Tästä tulee molemmille, mutta rehellisesti hyvä aikahtaa tonne korihin. Paikoilla valmiit, maalissa. 2.59. 2.56. Perihana, mun kello eristää vähän. 3.24 ja osiat. Hyviä, erinomaisia aikoja molemmilla. Aplodit kilpailijoille. No mitäs sä edustat tänään, muuta kuin oressia ja tukkaa? Vapaa uudestaansa, mutta niin mahdoton firma, niin mennään toisen kerran. Annalle tiedoksi, että täällä kovin sinne menee! Ja sitten viimeisiä estettä kohti viimeistä estettä kohti. Velkka meininki, mutta ei te... Herran jöstäs, mitä naurettavaa. Mennäänpä alkuun. Helposti. Sisään. Ja sitten juoksua! Annetaan Juholle aplodit! Kiitos Juho! Kunnes jälleen tapaamme!
Yes,